Tää tappaa, tää ei tapa. Elikkä se aina niinku yrittää saada tämä pää osumaan siihen toisen henkilön ja repimään kilpeä ja vastaavaa. Perusasento, jos on oikeakätinen, niin oikea jalka eteen, vasen käsi tänne ihan niinku taakse ja se oikea käsi se liikkuu niinku enemmän ees ja taas. Tää ei ole se oikea tapa taistella, tää toimi mulle, se voi olla, että se ei toimi teille. Ja sitten erittäin paljon liikkumista jaloissa, että helposti pääsee eteen ja taakse, koska sulla ei ole mitään millä suojaa itteensä. Lyönnit aina niinku ylhäältä alas, eli ei niinku mitään sen enempää tällaista, koska tää voi niinku helposti nousta päähän. Eli tämmösiä ja vastaavaa. Mä uskon, että se olisi helpompaa, jos puolet tästä ottaa kilven ja miekan ja sitten tehdään se switcheru, että on jotakin ketään lyöä vastaan. Koska se vaan ilman hoilottaminen, niin se ei oikein anna sen enempää. Mut jos puolet tästä ottaa kilven ja miekan, niin sitten vaihdetaan vähän ajan päästä. Tuppa tänne. Eli se perusajatus, mikä niinku pitää, kun on kirves niinku käsi kädessä, on se, että tää etäisyys, mitä sulla on niinku vastustajaa. Eli tää niinku miekka-etäisyys, tää on ihan niinku perseestä. Tästä sä et niinku pysty tehdä sen enempää, että kirves menee ihan koko ajan niinku ohi. Et tässä pitää sitten niinku vetää taakse ja tässä on niinku enemmän puolustusmahdollisuuksia ja vaikeampi niinku osua kilpihenkilöön. Ja tästä, kun on se niinku yrittää katsoa, että osuu just niinku siihen olkapäähän, kun extendaa niin paljon kuin mahdollista, niin tää on se, missä haluaa niinku olla, sweet spotti. Koska tässä sä voit tehdä työtä kilven päälle, ottaa pieni askel eteenpäin ja sitten suoraan niin olkapäälle. Ja kilvesmies, niin on vaikeaa tulla päälle. Jos ne ryntää, silloin sun pitää pakata tai mennä taaksepäin. Ja ne perus, jos sanotaan lyönnit, mitä kannattaa niinku tehdä, kun on niinku yksi vastaan. Se on just, että tästä yrittää niinku saada kilven alas. Että lyö niinku alempaa, hämää, että menee niinku alas, suoraan ylös ja olkapäälle. Tai mikä tää on suomeksi? Käsivarsi, joo. Ja jos on Easter, niin sitten totta kai suoraan yrittää mättää läpi vaan. Se ei oikein niinku kannata tehdä sitä yksi lyönti mennä takas, yksi lyönti mennä takas, koska se niinku väsyttää erittäin paljon. Se on sit parempi niinku vaikka 3 ja yrittää osua sit sen jälkeen. Et se ihminen ei kerkeä niinku kunnolla reagoimaan niihin 3 lyöntiin. Ja sama kuin niinku keihäällä, että ompelukone lyö, joskus se löytyy se aukko ja mottaa siihen. Et mä uskon, että me aloitetaan sillä, että yhteen kirves ja kilpi ja tee niinku 3 lyöntiä, peruta vähän takas. Kilpimies niin yrittää pikkasen niinku blokkaa itseä kanssa, mutta ei niinku tapa sen enempää. Hyvä, menkää yhteen. Yksi asia vielä, se mitä voitte niinku miettiä kanssa, että se, että kirves on täällä, se ei tee mitään. Tästä ei ole mitään hyötyä. Jos mä pidän sen täällä, mulla kestää erittäin kauan saada se ylös taas ja sit vasta ottaa. Täällä voi niinku mättää ja sit nostaa ylös, mutta se on aina parempi pitää se niinku suurin piirtein silmäkorkuudella. Tämä niinku vituttaa sitä kilpihenkilöä, että se ei halua tulla päälle. Plus, että tässä niinku painovoima voi itsestään niinku lyöntiä sitten. Kirves tekee työt sun puolesta. Elikkä nyt oli nämä lyönnit, mitä me niinku pikkasen opeteltiin, eli pari niinku lyöntiä.
lyöntiä, mutta tässä jos ei oikein ylety, huomaa, että tuo ei osunut, niin tähän samaan vetää alas ja työntää sisälle. Tää niinku voi tulla, jos on kilpimiehellä ei ole hanskaa, niin se voi sattua. Joo. Niin ottakaa se enemmän niinku hiljaa, tää ei tarvitse mennä nopeasti, mutta enemmän se, että saa tän niinku niksin sisälle, että ne pari lyöntiä tulee, 2-3 lyöntiä, pilven yli, repäise ja työnnä. Ja se on erittäin nopea liike, se, että niinku repii ja työntää. Se on niinku yksi, mä otan sen pikkasen nopeamman. Elikkä se on niinku suoraan. Ja tuo pystyy tehdä molemmin puolin. Yrittäkää saada se niinku flowaamaan 2-3 lyöntiä pilven reunan yli ja repäisee. Hyvä. Ja se kante, tämä työntö, se voi olla erittäin voimakas työntö, että se voi sattua ihan perkeleesti siihen kilpihenkilöön. Tässä on tärkeää, että ne kädet, mitä siitä kirvestä, ne on, että ne liikkuu hyvin, kirves liikkuu. Se työntö ei ole liian kova. Ei saa pitää niinku death grippiä. Mä haluan silti viiltää. Sitä päivänä tuntuu tosi vähän. On se vähän checks. Double wielding Ainax. You can't kill anything without Can you throw those two? Yksi on niinku suojana Joo. ja toinen suojana. Joo. Saas teidän säännössä tappaa yhdellä kädellä, jos on molemmat kädet tämmössä? Ei. Eli hän on todella puolustus, mega puolustus, jos noin tappaa. Nyt tämmönen niinku hyvä puolustusjuttu, kun on kirves kanssa. Hyvä, että se tuli puheeksi. Joo, sulla on miekkiä kirves. Kaikki. Elikkä jos sä rupeat tulemaan ja yrität tappaa mua, niin mä päästän tässä kädestä irti, menen taaksepäin, niin mä yritän väistää sitä suuntaasta toiseen. Ja tästä on helppo sitten tulla jotenkin yrittää tappaa. Mut se, että niinku päästää sen vasen käsi tai oikein käsi riippuu mistä takakäsi. Työntää kirven alas, pitää se niinku suorana näin ja heittää ne aseet hituksi. Tuolla pystyy torjuu keihiä, nuolia, miekkoja, ihan miten vaan. Ottakaa vettä. Elikkä jos mä tuun niinku kilven toiselle puolelle tässä, mä oon jossakin kiinni, mä en tiedä. Tässä voi olla, että on niinku jossain vaateessa kiinni, jossakin niinku, mistä voi ruveta kunnolla sattuu, jos se niinku yrittää vänkisi ottaa pois. Jos on kiinni jossakin, sä et huomaa tai tiedät missä se on, päästä irti. Se on aina parempi. Koska tällä voi tehdä vitusti vahinkoa, jos sen rupeaa niinku yrittää änkeä pois sieltä. Sä voi olla käsivarressa kiinni joten kuten näin. Jos sä tästä sit rupeat vetämään, niin se on käsivarsi poikki. Että aina parempi siitä päästää, vielä toinen ase tai oota, että saat poimittu ylös se sun omaa. Tuo voi myös muuttua vielä vaarallisemmaksi, mitä isompi parta tuossa kirveessä on. Se on helpompi se koukuttaminen. Joo, todella helppo tehdä vahinkoa. Joo. Sitä, että sieltä polven takaa on se klassi. Joo. Se on välillä, kun se löydä olkapäähän, kaveri torjuu, nostaa käden ja sä oot vetämässä takaisinpäin jo asetta, niin siinä kohtaa voi ottaa Joo. Ja siinä jos sitten sillä kaverilla mitään asekontrolleja, niin se miekka menee. Ei. Mitä on niin vetää. Et parempi siitä päästää kirveestä irti ja mä oon monta kertaa niinku linjassa. Tapahtuu sille, mä oon päästänyt kirveestä irti, mä oon kattonut lähin kaveri, okei tossa on joku seaksi ja vastaavaa, lennä kaverilta saajaksiin ja yrittänyt niinku sillä suojaa ja tehdä jotakin. Ja sitten jos pääsee eteenpäin, että voi kirveen ottaa ylös, niin ottaa sen ylös ja antaa takaisin seaksiin. Parempi aina olla turvani, koska se on kuitenkin, tällä voi tehdä kunnon vahinkoa, jos sen käyttää väärin.
Okei, jatketaan pikkasen sillä samalla kombolla, mitä me ollaan aloitettu nyt. Ja sitten siihen loppuun otetaan, miten niinku yrittää tappaa kirveen ja miten se niinku suojaa, jos tulee se rynnäkkö vastaan. Mut aluksi eli se around and in. Elikkä tässä oli nyt se, että lyö, yrittää tulla yli, ei repii, tai se ympäri ja työntää sisälle. Elikkä kilvee, jos kilvee kanttiin, niin kilvee ali ja tulee suoraan siihen mahaan tai sojuksiin. Elikkä se on erittäin nopea liike, se on täältä ylhäältä alas ja ympäri. Elikkä Näytä toiselta puolelta avoimelta kirveeltä. Se auttaa asiaa. Elikkä ylhäältä antaa kirveen tippuu, kääntää sen ympäri ja tulee suoraan sisään. Elikkä se pyörii käsissä ympäri ja työntää se loppuun. Ja jos tästä voi kans niinku lyödä kerran noin, se aukee, ei tuu niinku apua tästä. Okei, mä tosta voin lyödä, kilpi nousee, mä en kerennyt, tästä tulee ympäri ja suoraan sisään. Niin kauan kuin pää on kilven sisäpuolella, niin sä voit saada sen tuohon osumaan. Mut yrittäkää saada se niinku twisty turning motion, eli niinku ympäri ja työntää. Et se on kirves niinku pyörii ja työntää sisälle. Ja kilven reunan yli. Hyvä. Mä lähden nostaan paljon kärkeä. Se on jotain vaikea ehtiä siihen mukaan, jos mä lähden oikeasti avaamaan. Mä en näe tarkalleen mistä on. Sit seuraava jää taas, että sä voit takaisin ylös. Tätä tekee vähän aikaa, niin kohtaan, että nyt tulee se työntö mahaan tai niinku jalkoihin tai vastaavaa. Yrittäkää osua siihen mahaan tai suojiin tai se tuntuu mukavemmalta saada se kirve siihen, kun se tuntuu saada se tähän niinku pintaan. Siinä se tuntuu ihan vitun pahalta. Mahaa pystyy ottaa vastaan aika kunnon lyöntiä, jos on. Eikäs mä olin tekissä. Hyvä. Otetaan pikkasen vettä. Tässä on 10 minuuttia suurin piirtein jäljellä, että keretään ottaa se miten suojaa ja miten tappaa kanssa. Ja se niinku reach aroundi, niin ne toimii erittäin hyvin niinku kombona. Että lyö kerran reach aroundi, vetää reach aroundi tai ihan niinku kombinoi ne ihan mitä mä haluan, mitä niinku tarvii siihen tilaisuuteen. Et ne on ne sanotaanko peruslyönnit ja peruspintit, mitä niinku kirveellä suurin piirtein on. Ja se mikä on se niinku tärkein juttu siinä on, että pitäkää se kirve siinä vitutuskohdassa, eli silmien kohdalla. Koska jos se jätkä juoksee sun kirveen, se ei ole niinku, se ei ole niinku päässä oikein ok silloin. Mutta se on kuitenkin sun ase, että sä oot siitä vastuullinen, että jos se ryntää suoraan päälle ja sä huomaat, että se juoksee suoraan kirveen, sun pitää pistää se alas. Joo. Jos kun te revitte sitä kilpeä, Joo. niin joku ihmiset sitten koittaa sitä puolustaa sitä ja vetää sen ylöspäin ja ottaa haista takaisin nauhan tällaisikin. Se voi, jos siinä on voimaa, se voi. Joo. Et se on sit, jos kirven käyttäjällä sitten iso vastuu siinä, että käyttää voimaa siihen repimisestä. Jos se ei aukea helposti, niin älä sitten pakota sitä. Ja se on kans, että jos menee repimään, niin mielellään ei niinku suoraan silmiä kohti. Että tästä sivusta tai sitten niinku, tää kans on aika paha, koska se voi niinku lyödä kilven suoraan hampaisiin. Et sanotaanko kello 9, kello 3,
sen kohdalla ja sitten niinku ei 12. Ne yläkolmioon ei yleensä mennä eikä osoitella silleen tuolla maailmallakaan, koska se on vittumainen, jos se on niinku tässä. En mä sua aio lyödä, mutta sä et myöskään voi liikkua linjasta, että voit tulla lähemmästi, että mä niinku pelaan sitä peliä sun naaman turvallisuudella. Uhkaat alueita, mikä ei ole osuvaa, mikä ei ole mitenkään kosme. Tappaa ja miten suojautuu pitkään kirveestä ja vastaan ja silleen. Elikkä jos on kilpi, niin yrittää päästä niin lähelle, että se ei pysty tehdä mitään sillä pitkällä kirveellä. Elikkä saa destroy se sweet spotti kirveellä. Paras on pysyä niinku pikkasen pidemmän pois ja sieltä sit lähtee ryntämään kirvestä vastaan. Ja ajattelee silleen, että sä et tapa kirvestä, vaan sä tapat sen toisen henkilön, mikä on kirvesmiehen toisella puolella takana. Koska saatat kirves vaan niinku siinä, kun sä meet ohi. Silloin se niinku helpottaa se ajatus ja se niinku liikkuminen, että sä et niinku pysähy siihen kirvesmiehen, sä meet vaan sen ohi. Ja jos et saa sitä tapettua, sä tuolta voit ottaa uudestaan ja tulla ryntämään ulos. Eli Haluatko sä sen oikein vai väärän version? joo. Mä yritän tehdä sen, mitä sä käskit. Joo. Mä oon ihan kävelyvauhtia täällä. Joo. Tästä menee taakse, yrittää kääntää sen niinku kirveen, että suojaa omaa kehoa. Päästää sen niinku tälleen, tästä yrittää, tai sitten niinku päästää sen alas ja tällä yrittää niinku suojella itsensä. Okei, sitten se väärä versio. Ja se lähdetään tulemaan. Käänny tänne näin. Ja siitä tulee semmoista myhellystä ja vahinkoja sitten. Siinä on niinku kilpihenkilöllä paljon niinku helpompaa tappaa, mutta siitä tulee semmonen niinku mähinä, että molemmat niinku ennen ja myöhemmin kuolee, että kaverit tulee hakkaan toisen tappuksi. Hyvä. Koittaa pikkasen sitä vielä. Kamat päälle vaan. En mä halua tulla ennen kuin sä komittaa. Elikkä, mikähän on tuo kupura, niin sillä kupuralla niinku, lukittee tämän pitkän kirveen niinku kiinni. Eli jos sulla on kirves tossa, sä painat tästä vaan, mä en pysty tehdä mitään. Tai niinku menee mun ohi. Et jos Niin, ohituksesta, joo. Ota kiinni. Elikkä tästä niinku lyö alas, kupuralla lukittee ja painaa vaan. Tässä se on ihan niinku kokonaan auki. Että kupura lukittee sen kirveen kiinni. Hyvä. Mennään näillä ja nyt te osaatte kirveen ihan niinku kaikki mitä pitää osata ja kaikki mitä nyt te olette mestareita. Ei mut hyvältä näyttää. Muistakaa vaan se, että safety first. Hyvä. Kiitoksia Rykki.